Hyvä yleisö niin siellä striimin takana kuin paikan päällä täällä Tiedekulmassa. Oikein lämpimästi tervetuloa seuraamaan pandemian anatomia-keskustelua. Minä olen toimittaja Jari Hanska ja toimin tämän tilaisuuden juontajana. Tämä pandemian anatomia on toinen tapahtuma tällaisessa kaiken maailman terveysohjelmasarjassa. Tässä sarjassa tarkastellaan ihmisten, eläinten ja ympäristön terveyttä yhtenä maapallon laajuisena kokonaisuutena, eli ekosysteeminä, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tämä sarjan koko ohjelma löytyy sieltä Tiedekulman nettisivuilta, eli tiedekulma.fi. Sieltä voi käydä katsomassa muut tapahtumat. Mutta tämän päivän aiheena on pandemiat. Meistä jokainen on varmasti saanut oman runsaan annostuksen pandemiaa tässä viimeisen 2 vuoden aikana, mutta ei hätään, tänään ei nimittäin ole tarkoitus velloa päiväkohtaisissa koronaluvuissa, vaan katsomme pandemioiden maailmaa pitkällä perspektiivillä ja koko maapallon näkökulmasta. Ja esitelläänpä illan vieraat. Meillä on tätä keskustelua käymässä kanssani meidän erinomaiset asiantuntijat. Lähdetään täältä päästä liikkeelle. Linda Konate. Linda on Lääkärit ilman rajoja -järjestön Suomen toimiston toiminnanjohtaja ja yksi sen perustajista. Lisäksi Linda on ollut humanitaarisessa avustustyössä muun muassa Afganistanissa, Pakistanissa, Etiopiassa ja Liberiassa. Sitten meillä on Elina Maaniitty, historian väitöskirjatutkija Helsingin yliopistosta. Ja Elina tutkii tautiepidemioiden ehkäisyn ja kansanterveystyön historiaa Ruotsin valtakunnassa 1700-luvulla. Saadaan myös tällaista historiaperspektiiviä mukaan. Sitten meillä on Hanna Nohynek, THL:n ylilääkäri ja rokotetutkija. Ja Hanna johtaa WHO:n rokotusasiantuntijaryhmän koronarokotusalaryhmää. Ja Hannalla on myös erittäin vahvaa kansainvälistä kokemusta. Ja sitten meillä on Olli Vapalahti, zoonoosivirologian professori niin ikään Helsingin yliopistosta. Ja Olli vetää luonnosta tartuttavia virusinfektioita tutkivaa tutkimusryhmää, ja viime aikoina tutkimuksen kohteena on ollut erityisesti koronavirus. Ja lisäksi Olli tekee diagnostiikkaa tuolla HUSin diagnostiikkakeskuksessa, eikö sitä vain? Hei, tervetuloa teille kaikille mukaan tähän keskusteluun. Hauska saada teidät kaikki tänne. Lähdetään liikkeelle tällaisesta historiallisesta anekdootista. Tiesittekö nimittäin, hyvä yleisö, että Suomen ensimmäinen rokote eli vaksinaatio annettiin vuonna 1802, eli yli 200 vuotta sitten. Kyseessä oli tällainen isorokkoon kehitetty rokote, jossa käytettiin lehmärokkoa. Puhutaan vähän historian näkökulmasta. Elina pääsee heti vauhtiin. Mitäs maailmassa oikein tehtiin aikana ennen näitä rokotteita? Silloin on käytetty rokonistutuksia, ne kuulostaa varsin hurjalta, noin tällaisia rokotteiden esiasteita, mutta hiukkasen riskialtiimpia kuin nykyiset rokotteet. Sä oot, Elina, tutkinut tätä kansanterveyden historiaa ja epidemioita, niin kerro hieman tästä historiasta, miten näihin pandemioihin kyettiin varautumaan aikana ennen rokotuksia? No joo, tässä voin vaikka aloittaa pikkusen noista rokonistutuksista, eli ne tosiaan oli tällainen nykyaikaisten rokotteiden hyvin varhainen esiaste. Siinä oli erilaisia keinoja, millä pystyttiin tartuttamaan isorokkotartunta sitten ihmiseen tällä lailla tarkoituksellisesti, ja näitä alettiin laajamittaisesti eurooppalaisessa lääketieteessä käyttää tuossa 1700-luvun alussa, ja Suomessakin tehtiin ensimmäinen 1754, eli oikeastaan siitä asti täällä on tällaisia toimenpiteitä myös tehty, mitkä olisi sitten jossain määrin verrattavissa nykyisiin rokotuksiin. Toki se oli tosi paljon vaarallisempi, koska siinä käytettiin tätä oikeaa isorokkoainetta. Mutta sitten tämä oli oikeastaan tällainen valistuksen ajan lääketieteen suuri saavutus, että tätä pystyttiin alkaa kehittää sitä turvallisemmaksi. Sitä ennen ei oikeastaan lääketieteen keinoin ihan kauheasti voitu tehdä mitään, eli kun ei tiedetty mistä taudit johtuu, mitä taudin aiheuttajat oikeastaan on ja kuinka ne toimii, niin oltiin aika lailla sitten sen varassa, että oireita pystyttiin ehkä lievittämään jonkin verran ja sitten sitä kautta auttamaan potilaiden oloa riippuen taudista. Joidenkin esimerkiksi ruton kohdalla tässä ei välttämättä ollut sit mitään apua, mutta enemmän sitten oli kyseeseen tuli tällaiset toimenpiteet, niin kuin karanteenit ja erilaiset liikkumisrajoitukset ja tällaiset tavallaan myös sitten
varsinkin tuossa 1700-luvun lopulla ja enenevissä määrin 1800-luvulla niin panostettiin myös hygieniaan. Eli tämä oli sellainen tosi iso yleinen elinolosuhteiden kohennus, joka sitten auttoi tosi paljon myös tässä tautien ehkäisyssä. Mutta tosiaan sitä ennen niin lähinnä pystyttiin tekemään karanteeneja, sulkemaan rajoja, sulkemaan kaupunkeja ja rajoittamaan sekä ihmisten liikkuvuutta että esimerkiksi sitten tällaisia tuontitoimenpiteitä. Kuulostaa siltä, että sieltä on kuitenkin jäänyt tällaisia ihan niin kuin menetelmiä. Kyllä. Käyttöön. Onko niin kuin esimerkiksi karanteenit joku tämän tyyppinen menetelmä? Joo, eli karanteenithan tosiaan liittyy ruttoepidemioiden historiaan. Ne on kehitetty siinä oikeastaan renessanssin aikana ensimmäistä kertaa tällain laajamittaisesti, mutta toki aiemminkin on ihan antiikista lähtien ollut keinovalikoimassa tällaisia, että suljetaan tiettyjä alueita, estetään ihmisten liikkumista. Eli ymmärrettiin sen verran toki, että monet taudit tarttuu sillä, että ihmiset liikkuu sellaisilta alueilta, missä tautia esiintyy, niin sitten muualle. Ja tällöin näin sitten pääsee leviämään. Eli tällainen karanteenit, tuontirajoitukset, kaikenlaiset ihmisen liikkumiseen liittyvät rajoitukset, niin ne on toki tällaista keinovalikoimaa, mikä on sitten ollut ihan tänä päivänäkin käytössä, että se ei kauheasti muutu. Onko se niin, että no, koronapandemia ei suinkaan ole ensimmäinen pandemia ja tuskin jää viimeiseksi, niin käyttäytyykö ihmiset samalla tavalla kuin aikaisemmin? No tähän sanoisin ehkä, että kyllä ja ei. Että tällaisessa suuressa kuvassa niin totta kai tällaiset tunteet kuin huoli ja pelko läheisten puolesta ja tietenkin kuin kuoleman pelko ja toisaalta myös sitten toivo ja tällainen tarve auttaa toisia ihmisiä, niin ne on sellaisia, jotka pysyy aika samanlaisina. Ja eristys ja läheisistä erossa oleminen, läheisten menetys on aivan samalla lailla vaikeaa ollut aikaisemmin kuin ne on nyt. Että ne on tietenkin tällaisia yleisinhimillisiä kokemuksia. Mutta sitten toisaalta nykypäivänä me ei juurikaan enää nähdä sellaista, mikä on ollut aiemmin tosi tyypillistä, mitä kauemmas mennään historiassa, että ajatellaan tautien olevan tällainen jumalallinen rangaistus tai muuten, kun ei tiedetä mistä se johtuu, niin selitettäisiin tällaisilla yliluonnollisilla keinoilla. Ja sen takia esimerkiksi tällaista uskonnollista kauhua, mikä on aiemmin ollut tosi määrittävä tekijä esimerkiksi ruttoepidemioissa, niin ei juurikaan enää ole. Ja kun tiedetään nykyään, että lääketiede on niin tosi kehittynyttä ja nytkin ollaan häkellyttävän nopeasti saatu rokotteet käyttöön, niin totta kai toivo on läsnä meillä paljon enemmän kuin se on ollut ennen. Toisaalta ennen elämä oli muutenkin epävarmempaa koko ajan. Eli tämä on vähän vaikeasti määriteltävissä oleva kysymys, mutta sekä että. Hyvä. Hei Linda, sä oot työskennellyt pitkään humanitaarisen työn merkeissä ympäri maailmaa, niin miten sä näet tämän epidemioihin ja pandemioihin suhtautumisen? Onko se muuttunut sinä aikana, mitä sä oot tarkastellut tai työskennellyt eri puolilla? No toi sinänsä hyvä kysymys, kun mietin, niin tietysti ehkä tässä niin kuin on uusi, että se meidän ainakin iän aikana on sellainen globaali pandemia, joka oikeasti koskettaa kaikkia. Ja mä jotenkin jossain vaiheessa ajattelin jotenkin toivekkaasti sitä myös, että hei, se voi niinku yhdistää meitä, että me ollaan koettu sitä samaa, mutta ehkä mä kuitenkin näen, että sit globaalilla tasolla unohtui myös se, että se miten, niinku, vaikka sulla on sama tauti tai tavallaan pandemia, niin miten se vaikuttaa ihmisiin on kuitenkin aika erilainen, ja meidän niinku lähtökohdat siihen, että mitä keinoja meillä on joko yksilönä tai yhteisönä on tosi erilaiset. Ja Lääkärit ilman rajoja, mehän on työskennellyt epidemian kanssa vuosikymmeniä. Voisi jopa sanoa, että se on meidän arkipäivää. Että se on niin kuin koleraa, tuhkarokko, ebolaa. Jotenka siinä niin kuin tämä on niin kuin jännittävää miettiä, että miten sitten tämmöinen globaali muuttaa meidän niin kuin ajatusmaailmaa. Ja se, mitä ehkä me nähdään paljon, on se, että vaikka sulla on niin kuin tässäkin koronassa ollut semmoinen, että me tiedetään just niin kuin lääketieteellisesti, että mitkä on ne keinot, mitä meidän pitäisi tehdä, niin lähtökohdat ei ole samat, mutta myös se, että se pitäisi paikallisesti aina miettiä. Että siihen liittyy paljon muuta kuin tavallaan just se rokotteen antaminen tai onko hoitoa tai eristä, että miten ihmiset suhtautuu. Ja se voi hyvin olla erilainen erilaisissa paikoissa. Ja se on ehkä tässä, mikä ei ehkä näy varsinkin tässä niin kuin Suomi-keskustelussa, että miten nämä, jos mietitään ennaltaehkäisyä tai tämmöisiä etäisyyttä, miten sä voit pitää etäisyyttä, jos sä elät slummialueella. Siis se on mahdotonta. Mm. Että tavallaan miten tähän suhtaudutaan ja miten me parhaiten voidaan sopeuttaa ne eri keinot siihen yhteisöön, missä me yritetään auttaa. Olli, sä tutkit John Nooseja, niin kuin tuossa alussa kävi ilmi, eli eläimistä ihmisiin ja toisinpäin tarttuvia tauteja. Niin onko tässä tutkimuksessa
tapahtunut jotain sellaista loikkaa, kehitysloikkaa tai muuta vastaavaa tällaista kehittymistä sun työuran aikana esimerkiksi, joka nyt näkyy sitten koronapandemian hoidossa? No, yksi sellainen teknologia, joka on tietysti todella paljon muuttanut asioita noin niin kuin tutkimuspuolella, on se, että kun vaikkapa HIV, joka on pandemia, vaikka ei hengitysteitse leviäkään ja edelleen tavallaan jatkuu, niin siinä kuitenkin kesti kuukausitolkulla ennen kuin sen aiheuttaja saatiin selville. Mutta että nyt näillä uusilla sekvensointimenetelmillä ja bioinformatiikan keinoin, niin hyvin nopeasti pystytään kyllä mikä taudinnäyttäjä tahansa niin nimeämään. Ja tämä on ehkä toisaalta sitten muuttanut myös sitä ylipäänsä niin kuin virukset tavallaan ylipäänsä löydettiin tuossa vähän toista sataa vuotta sitten ikään kuin tämmöisenä taudinaiheuttajaryhmänä ja ei bakteeritkaan kovin kauan sitä ennen. Aikaisemminhan tosiaan näitä ei voitu nimetä, että nyt meillä on tämmöinen ruttobakteeri tai tämmöinen tuhkarokkovirus tai joku semmoinen, oli tauteja, jolla oli joku semmoinen ilmiasu. Ja tämä tietysti myöskin, että useampi tämmöinen epidemia voidaan erotella ja nimetä sitten nykypäivänä. Sen päälle tietysti kaikki se teknologia, millä tosiaan rokotteita ja diagnostiikkaa muuten sitten pystytään tekemään. Mitäs Hanna näet tämän tilanteen? Millaisia oppeja näistä aikaisemmista pandemioista tai epidemioista on saatu tähän koronapandemian hoitamiseen? Onko sieltä jäänyt jotain? Onko jotain tehty poikkeuksellisen hyvin tai sitten poikkeuksellisen huonosti? No, poikkeuksellisen hyvin voisi ajatella just, että rokotekehitys, se, että koodeja on jaettu, että tieto on ollut julkista, niin tämähän on nopeuttanut huomattavasti sitä, kuinka nopeasti ollaan päästy rokotekehityksessä eteenpäin, kuinka hyvin firmat yhdessä tutkijoiden yhdessä lääkeviranomaisten kanssa on nopeuttaneet prosesseja. Että kaikesta siitä, mistä on voitu säästää aikaa, niin on säästetty. Se on ollut ehkä sellainen oppi, että ei olla istuttu turhan päiten byrokratian päällä, vaan on niin kuin menty niin nopeasti kuin on vaan voitu. Toki turvallisuutta ei ole kompromittoitu, että tietyistä asioista on pidetty kiinni ja niistä on ehkä tullut jonkin verran viivettä. Mutta ehkä sitten se vanhan ajan oppi on myöskin, että meidän rokotteet ei ole täydellisiä, niin kuin me ollaan nyt nähty, niin pandemiatoimet on kasa erilaisia toimia. Et se on maskeja ja se on etäisyyttä, se on käsienpesua ja se on karanteeneja. Ja et niin kuin, ei nämä vanhat ruttoajan keinot niin ole mihinkään kadonnut, että ne on niin kuin osa sitä. Sitten on olemassa aika hyvä kuva, missä katsotaan, että pandemiatoimet on niin kuin juustoviipaleita, reikäjuustoviipaleita, joita menee monta peräkkäin, että ensimmäinen aita niin kuin vie joitakin asioita pois ja toinen aita vie toisia asioita ja seuraava viipale seuraavia. Ei ole semmoista niin kuin mustavalkoista, että joku asia olisi niin kuin täydellinen ja tämä olisi se, niin kuin englanniksi sanotaan silver bullet tai hopea luoti, että me tarvitaan monia eri keinoja ja tämä on varmaan semmoinen, mitä me ollaan opittu aikaisemmasta. Tämä on kyllä erittäin hyvä huomio, tämä hopealuoti, ja tuntuu siltä, että on oikeastaan sellaista kaipuuta siihen, että nyt olisi sellainen yksi asia, mikä ratkaisee kaiken. Hanna mainitsi tässä tuon nopeuden, ja siis tämmöinen tutkimuksen tavallaan nopeus ja tiedonvälityksen nopeus on aivan poikkeuksellinen verrattuna historiaan, niin haluan arvioida teistä, että millainen merkitys sillä on pandemioihin vastatessa? No, tosiaan niin kuin kaikki on nopeita, myös ihmiset, tavarat ja sen myötä mikrobit leviää nopeammin kuin aiemmin, ja on tietysti se ikään kuin matriisi, mitä pitkin sitten joku paikallinen epidemia muuttuukin hetkessä pandemiaksi. Sitten toisaalta tosiaan tämä tieto siitä leviää nopeasti ja tosiaan tämän taudin pandemian aiheuttajan perimä, sen tämmöinen australialainen virologi Eddie Holmes julkaisi Twitterissä ja saman tien
ympäri maailmaa ryhdyttiin tekemään reagensseja rokotteiksi ja diagnostiikkaa varten. Ja myös saksalaiset kehitti tähän diagnostiikan ennen kuin olivat nähneet Kiinan Twitteristä, että siellä joku ehkä koronavirustyyppinen aiheuttaja leviää, ne kehitti menetelmän, joka ottaa niin kuin kaikki tämän tyyppiset koronavirukset, ja se oli valmiina ennen kuin ensimmäinenkään tapaus oli Euroopassa. Et niin kuin näin nopeasti ei ole toimittu. Toisaalta sitten tämä tieto kulkee niin nopeasti, että sitten sen, niin kuin, sen ikään kuin se leima, että mikä on totta ja mikä ei, ja kaikki tämä disinformaatio on tietysti se kääntöpuoli siinä, että jos se informaatio liikkuu nopeasti, sitten sitä on yhtäkkiä niin paljon liikaa, että se ei niin kuin, taivu ymmärrykseksi, ja sitten tämä disinformaatio myös tekee tämän varmasti tämän hallinnan hankalammaksi kuin mitä se olisi ollut ennen someaikaa. Joo, mä haluaisin just kommentoida tavallaan itse näen paljon siinä työssä, mitä me tehdään, niin ainahan sä joudut niinku levittää tietoa, että miksi tehdään ja mitä tehdään. Et se tavallaan ei ole uutta, mutta ehkä tässä just se nopeus ja se levisi joka puolelle. Ja sitten ehkä tässä on vähän uutena tämmöinen niinku missä ja disinformaatio, mikä voi sitten vaikeuttaa myös sitä, että miksi se on tärkeää. Ja sitten se on etu, että nykyään melkein joka puolella maailmaa on kännykkä. Että se on mahdollista saada tietoa, mutta just näin, että onko se sitten aina. Ja se lähtee tosi helposti leviämään. Ja se on ehkä yksi, mikä niin kuin tässä on pitää ehkä enemmänkin huomiota olla siitä, että ei vaan se niin kuin just tieteellinen tieto, vaan miten yhteisö vastaanottaa sitä tietoa ja millä tavalla. Niin se on todella tärkeä esimerkiksi meidän työssä. Tähän voisi ehkä vielä sen lisätä vain, että nythän niin kuin julkaisut, joita aikaisemmin sä lähetit sen julkaisun ja sitten sä odotit 3 kuukautta, että joku professori viittii lukea sen ja antaa kommentit ja sitten lähetettiin ja siinä meni kuukausi ja nyt niin kuin kuka tahansa julkaisee niin kuin tutkimuksensa heti netissä ja suurin osa siitä pandemiatiedosta oli tämmöistä vertaisarvioimatonta, että tavallaan se jokainen oli itse se vertaisarvioija tai tosiaan vastuu siirtyi tässä kuulijalle ja lukijalle ja sitten ehkä niille vaikuttajille, jotka näitä tulkitsi. Ja itse asiassa vaikuttajan näkökulmasta niin tämä on melkoinen haaste, koska mehän ollaan sanottu, että me tehdään näyttöpohjaista terveydenhuoltopolitiikkaa ja silloin se jää niin kuin sille tutkijalle, joka digeroi sen datan päättäjille, että mikä siitä on niin sanotusti hyvää ja mikä on siitä ehkä tämmöistä ja mikä on ihan huonoa. Että se lisää sitä työmäärää, sitä määrää, mitä pitää lukea ja ymmärtää ja sitten kääntää myöskin politiikan kielelle. Elina. Joo, tästä olisin tosiaan ihan samaa mieltä, että ehkä sekä siinä, että mitä pystytään tekemään ja miten nopeasti, että sitten siinä, että miten paljon tulee mis- ja disinformaatiota, niin molemmissa näkyy sellainen valtava niin kuin volyymin ja massan ja nopeuden kasvu. Eli tavallaan jos vertaa tällaisiin aiempien vuosisatoihin epidemioihin, niin sehän on ihan uskomattoman upeata, miten nopeasti nykyään tämä tieteellinen tieto voi todella. Sitä voidaan sekä tuottaa nopeasti että levittää nopeasti, ja se on niin kuin tosi suuri vahvuus. Mutta tosiaan aivan sama on tässä sitten kaikessa muussakin, että mullakin olen törmännyt omassa aineistossani 1700-luvulla kyllä misinformaatioon ja sitä silloinkin levitettiin ja joutui lääkärit oikomaan esimerkiksi tällaisessa Turun ensimmäisessä sanomalehdessä tuossa 1771. Siellä oli tällainen influenssaepidemia, missä sitten ihmiset alkoi miettimään, että jos se onkin rutto, kun tiedettiin, että Moskovassa ruttoa on ja tätä piti sitten oikoa siinä, mutta se oli silloin paljon helpompaa ja myös asiantuntijuus on ollut aika pitkään helpommin niin kuin määriteltävissä kuin nykyään. Eli tavallaan kun tässä nykyään kaikenlaiset mielipiteet on niin helppo laittaa näkyville mihin tahansa, ja niitä alkaa olla sitten kansalaisen aika vaikea alkaa arvioimaan, että mikä on luotettava ja mikä ei, niin tässä on tavallaan tällaisia saman kolikon eri puolia nähtävissä aika paljon. Että on hyvää, mutta sitten on myös näitä tosi hankalia puolia. Mä olisin Elina sulta vielä tähän niin kuin samaan hengenvetoon, jos haluat vielä kertoa, että tavallaan niin kuin osa tämmöistä disinformaatiota, niin myytit. Pandemiaan liittyy paljon historiallisia myyttejä, niin kyllä, murrapa niistä on, jokin. Tässä voisin tosiaan murtaa, eli tämä on sellainen asia, mitä on aika paljon saanut nyt nostaa esille, kun on kyselty just historiallisista epidemioista ja pandemioista, eli niistä on aika paljon meillä tällaisia ehkä populaarikulttuurin, kirjallisuuden, katastrofielokuvienkin myymään narratiivia siitä, että kun tulee tällainen kriisitilanne, kuten vaikka just tautiepidemia, ja yleensä tässä sitten puhutaan vaikka tuosta mustan surman
ruttoepidemiasta, niin näkyy tällainen narratiivi, että ihmiset ryhtyy hirvittävän itsekkäiksi, hylkää kaikki läheisensä, yrittää paeta ja omat perheetkin jää taakse ja näin edelleen. Ja tämä ei kerta kaikkiaan pidä paikkaansa niin kuin historian valossa. Että tällaistakin toki on esiintynyt, mutta kyllä sieltä lähteistä ihan yhtä lailla ja sanoisin kyllä, että huomattavasti enemmän nousee myös sellainen tosi niin kuin inhimillinen auttamisen halu ja tällainen humaani suhtautuminen toisiin ja sellainen niin kuin aika paljon yritystä sit todella tehdä jotain, millä pystyttäisiin sekä esimerkiksi ihan kuolevienkin potilaiden oloa helpottamaan. Eli ihmisiä on tosiaan jäänyt tautialueille vain huolehtimaan toisista, vaikka he itse joutuisivat vaaraan. Tämä on ollut tosi tyypillistä. Ja sen takia niin kun se on tosi vaikea katsoa sit myös tällaisia narratiiveja, mitä myydään, ja sit siihen, miten se mahdollisesti vaikuttaa siihen, että miten me itse koetaan sitten pandemia. Mm. Jos tavallaan annetaan tällaista näkökulmaa siihen paljon. Hei, siirrytään seuraavaksi pohtimaan hieman sitä, että millä tavalla pandemia päättyy. Että onko jo olemassa ylipäätänsä jokin piste, missä voidaan todeta, että nyt pandemia on päättynyt. Ja jatketaan täältä tiedekulmasta meidän mainioiden vieraidemme kanssa. Täällä ovat siis pandemioista keskustelemassa Olli Vapalahti, Hanna Nohynek, Elina Maaniitty ja Linda Konate. Hei, ennen kuin pohditaan niin kuin tarkalleen sitä, että miten se pandemia päättyy, niin otetaan semmoinen lyhyt, pidetään vastaukset tiiviinä, sellainen tiivis ennustuskierros, että mä haluaisin kuulla, että missä me ollaan 5 vuoden päästä koronapandemian osalta. Kiertääkö täällä semmoinen joku variantti maapalloa vai missä me mahdollisesti ollaan? Kuka haluaa? No, optimistina mä ajattelen, että me ollaan semmoisessa, niin kuin meillä ei ole enää pandemiassa, mutta me ollaan endemiassa, että meillä on uusi koronavirus, SARS-CoV-2, joka aina silloin tällöin nostaa päätään, ja ne, jotka on niin kuin iäkkäitä ja hauraita, niin ne sairastuu sitten vakavasti, ja niitä meidän on hyvä sitten sillä kerran vuodessa annettavalla koronarokotteella suojattava. Että tavallaan se tapahtumakulku toivoisin, että on samanlainen niin kuin influenssalla. Joo, näin varmaan on, ja toi 5 vuotta kuitenkin siinä ehtii paljon tapahtua. Ehkä tosiaan influenssa on tässä aika hyvä vertailukohta siinäkin mielessä, että siihen niin kun, se kiertää maapalloa ja vähän muuntuneena palaa sitten kerran vuodessa ja löytää sen osan ihmistä, joilla immuniteetti on sitten syystä toista laskenut tai ei ole tullut rokotuksia otettua tai muuta. Ja tavallaan tässäkin on sitten, että jos tämä tavallaan SARS-koronavirus löytää jostain vähän niin kuin vieraita palasia, vähän samalla kuin influenssa löytää sitä sorsista, sijoista ja niin edelleen, jos tämä SARS-koronavirus vähän niin kuin pystyy niin kuin rakentamaan niitä palikoitansa vähän sillä tavalla, että riittävän isolla osalla ei ole niin kuin hyvää immuniteettia, niin silloin tavallaan tämmöisiä isompia ryöpsähdyksiä voi tulla, mutta että meillä on kuitenkin 4 koronavirusta päätynyt eläimistä meihin ihmisiin tässä historian saatossa ihan viime vuosikymmenen 150 vuoden sisällä ja kyllä se varmaan niin tämänkin koronaviruksen niin kuin kohtalo on sama, se jää kiertämään, mutta että sitten sen merkitys vähenee, mutta että jos se niin kuin tavallaan tämmöisen niin kuin kimeerin pystyy tekemään, niin silloin voi olla vähän niin kuin tämmöinen isompi epidemia sitten, mutta ei varmaan puhuta enää pandemiasta. Linda. No, humanitaarista me ei kauheasti ennusta, mutta pitkälle eletään tässä hetkessä. Ehkä kuitenkin näkisin niin kuin tässä toivottavasti jotain semmoista niin kuin hyvää, että ehkä jos kuitenkin 5 vuoden, niin kuin, että jos jatkuu ja tämä niin kuin osa, ja voin sanoa, että Lääkärit ilman rajoja on osa meidän niin kuin normaalia toimintaa nyt, että nyt se on yksi tauti monien muiden niin kuin tautien, mitä pitää varautua jokaisessa sairaalassa, terveyskeskuksessa, missä tahansa ollaan, mutta ehkä jotenkin toivon sitten kuitenkin, että just sit, kun puhutaan, että mitkä on ne mahdollisuudet sitten suojata riskiryhmäläisiä tai niin kuin valmistautua, jos tulee tämmöisiä niin kuin joissain puolella, niin ne keinot olisi nyt kaikkien saatavilla. Että se niin kuin huoli tässä on, että ne mahdollisuudet tehdä niitä toimeenpiteitä, suojata väestöä tai hoitaa potilaita, niin ne ei ole ehkä tasapuolisesti sitten koko maailmassa. Että sitä voisi vielä seuraavan 5 vuoden aikana edistää. Elina, miltä tämä näyttää historian tutkijan?
No aika silmiin. Samoilla linjoilla tässä muiden kanssa toki. Mä en ole lääketieteen ammattilainen, eli en siitä näkökulmasta uskalla lähteä ennustamaan, mutta kyllä se tavallaan on, no olen luonteeltani optimisti ja kyllä niin kuin haluaisin uskoa, että tässä ne pahimmat akuuteimmat vaiheet olisi ohi ihan globaalisti, mutta toki se sitten riippuu hirveästi siitä, mitä aluetta me katsotaan. Eli henkilökohtaisesti ainakin toivoisin, että siinä kun rikkaammissa maissa tilanne helpottuu ja mahdollisesti normalisoituu, niin ei sitten unohdettaisi sitä, että se ei ole kaikkialla sama. Ja että siellä on sitten monessa maassa tai alueella paljon muitakin tekijöitä, jotka sitten, niin kuin Linda varmasti tietää paljon paremmin, niin vaikuttaa siihen. Eli että se ei ehkä ole sitten yksiselitteinen kysymys, että milloin se loppuu ja missä ja mitä se loppuminen tarkoittaa. Nyt itse asiassa meidän lääketieteellisille asiantuntijoille, niin mä tiedän, että tämä on hankala kysymys, mutta mikä tavallaan määrittää sen, mikä on se pandemian päätepiste? Onko se Hanna niin, että WHO jossain vaiheessa toteaa, että nyt ei olla enää niin kuin pandemiatilanteessa? Ja onko siinä jotain mittareita vai miten tämä toimii? Mittareita on se, että tämä patogeeni aiheuttaa tietyn määrän tauteja kaikilla mantereilla, että se on sen virallinen määritelmä. Ja että kun tämä on tavallaan, ja että se on täysin uusi, mutta nythän me eletään jo tavallaan niin kuin pandemian jälkimaininkia oikeastaan, että tämä ei ole sinänsä enää uusi. Ehkä sieltä tulee joku uusi variantti, Olli meille ennustaa sitten, että mikä se on, ja saadaan me sitten taas uusi pandemia-aalto, mutta että kyllä me ollaan niin kuin menossa poispäin pandemiasta tällä hetkellä. Joo, näin varmaan on tosiaan niin kuin sanottu, että pandemian loppua ei näytetä televisiossa, että se ikään kuin maali kuivuu, että seurataan sitä. Mutta että samalla kun sen alku on paljon selkeämpi lähtökohta. Mutta siinä on niin kuin hyvä huomata sekin, että se tapahtuu eri alueilla eri aikoina. Meillä on hyvin rokotettuja immuunia väestöjä ja sitten taas semmoisia, niin kuin tällä hetkellä Kiinassa ne rokotteet ei ole ihan niin kuin yhtä pitäviä kuin ehkä nämä, mitä länsimaissa on käytetty, ja siellä on vanhusväestö huonommin rokotettu, ja lähipäivät ja viikot näyttää, että miten siellä esimerkiksi etenee, ja se vaikuttaa tietysti logistiikkaketjuihin sitten ympäri maailmaa, joko se niin kuin, epidemia tai sen torjuntatoimet ja niin edelleen. Et siinä mielessä, niin kuin, vaikkei meillä tapahtuisi mitään, niin se voi edelleen niin kuin vaikuttaa sitten Suomeen, mutta että eri alueilla tosiaan niin kuin tämä voi mennä eri tahtia. Niin kuin Espanjan taudin osallakin niin kuin se oli kai melkein niin kuin muualla jo ohi, kun tämä neljäs aalto, mikä iski silloin Suomeen, oli oikeastaan niitä pahimpia. Että siinä mielessä se pikkuhiljaa hiipuu, mutta että semmoista niin kuin virallista maali niin kuin puuta siinä on niin kuin hankala ehkä auttaa. Onko se niin, että tavallaan ne aikaisemmat variantit eivät enää itse asiassa muodosta pandemiaa, mutta sitten jos on, että niin kuin, että se on sitten aina se tavallaan tuorein variantti, jota ajatellaan, että se on niin kuin pandemia. Miten tämä määrittely? Siis aikaisemmille varianteille me muodostetaan immuniteettia kohtaamalla se virus tai saamalla rokote sitä virusta vastaan. Ja itse asiassa nyt puhutaan paljon hybridi-immuniteetista, että monilla meistä on molempia. Että meidän rokotuskattavuus on aika korkea, mutta nämä on niin sanottuja vuotavia rokotteita, että niiden läpi infektio pääsee. Ja niinpä rokotetut ihmiset myöskin kohtaa sen viruksen ja se tuo lisää tehostetta. Et me ollaan hybridi-immuniteetin tilanteessa, mutta Kiina on hyvä esimerkki siitä, että siellä on eristetty niin totaalisen hyvin, että vanhat ihmiset, jotka eivät ole saaneet rokotuksia, ei ole myöskään kohdanneet sitä virusta. Ja sen vuoksi nyt näkee siellä ison aallon nimenomaan vanhojen ihmisten kohdalla, jotka on paljon alttiimpia saamaan vakavan taudin. Aivan. Ja sitten taas Afrikka, jossa rokotteet on ollut hirveän vähän, niin siellä ja asutaan tiiviisti ja missä väestö on hyvin nuorta, liikkuvat keskenään, ovat keskenään yhteydessä. Siellähän vasta-aineiden määrä on yli 90% tällä hetkellä. Että tavallaan siellä sitten kysytään, että tarvitaanko me enää rokotteita vai riittääkö tämä niin sanottu luonnon immuniteetti. Ja nämä on juuri niitä kysymyksiä, joita tänäänkin keskusteltiin WHO:n Sagessa. Linda, miten sä näet, jos sä katsot vaikka esimerkiksi, otan nyt vaikka Ebola esimerkiksi, niin miten se mittaristo siinä menee, että milloin voidaan katsoa, että joku Ebola-epidemia on tullut päätökseen? Epidemia ja pandemia on eri asia, mutta jos niin on, ja se on varmaan just riippuu, että mistä puhutaan, että mikä on se tavallaan loppu.
Ja Ebola sinänsä on meille niin kuin tietysti semmoinen, missä ollaan työskennelty paljon, ja siinä taas on ollut se, että siinä kyllä julistetaan se sitten, kun se on ohi, koska tietysti se on niin raju ja vakava ja aiheuttaa niin paljon, että siinähän on hyvin spesifi silleen kaksi kertaa se itämisaika on 42 päivää, ja sitten siis muistan ne viimeisemmät epidemiat aina hermoilla, että ei kai nyt tule tapauksia, että onko se ohi. Et siinä kyllä, ja voin sanoa, että siinä kun tehdään niin kuin Ebola-hoitoakin, niin se on juhlimista joka kerta, kun potilas pääsee niin kuin elossa ulos sieltä keskuksesta. Et se paljon riippuu myös tästä, että mistä epidemiasta me puhutaan, mutta siinä on niin kuin spesifi, mutta siinähän on just tämä, se, eihän se poistu, että se jää, että Kongo on hyvä esimerkki, se tulee sinne takaisin. Eli siinäkin paljon nyt ehkä mitä on opittu, varsinkin niin kuin sehän levisi silloin 2014-2015 Länsi-Afrikkaan, joka oli aivan uusi alue, kun taas Kongossa sitä on ollut. Ja nyt niin kuin yritetty paljon paremmin sitten, että miten seurataan sitä ja miten pystytään nopeasti reagoimaan, koska varsinkin Ebolassa se on hyvin tärkeää, että se ei pääse niin kuin leviämään. Että se ei ole vaan se päättyy, vaan mitä sen jälkeen ja mikä se kapasiteetti, varsinkin maissa, missä me toimitaan, niin ihan siellä niin kuin paikan päällä terveyskeskuksissa, yhteisöissä, tunnistaa se ja tietää, että mitä mä teen, jos tulee epäilty tapaus. Että se on ehkä se, mihin pitää myös sitten keskittyä, varsinkin joissain epidemioissa. Elina, otetaan jälleen vähän tätä historiaperspektiiviä. Olli tuossa mainitsikin tuon Espanjan taudin, mutta miten sä näet, että onko siellä historiallisten pandemioiden kohdalla joku semmoinen hetki, missä voi katsoa, että nyt ne on päättynyt? Tai taipuuko ylipäätänsä tutkimusaineisto siihen, että sitä pystytään tuolla tavalla tarkistelemaan? No sanotaan, että yleisesti sitä huonommin voidaan näin sanoa, mitä kauemmas ajassa mennään taaksepäin. Eli mitä lähemmäs tullaan sellaisia aikoja, jolloin taudin aiheuttajat esimerkiksi on tunnistettu. Sanotaan nyt 1900-luvulla, varsinkin nyt esimerkiksi Espanjan tauti on aika hyvä esimerkki, että siitä voidaan jotain sanoakin. Ja sitten toki riippuu myös hirvittävän paljon taudista. Eli mitä taaemmas me mennään historiassa, niin sitä enemmän, jotta voitaisiin määritellä jonkun tautiepidemian tai pandemian loppu, niin meidän pitää sitten lähteä siitä, että jos kyseessä on vaikka sellainen tauti kuin rutto, niin sitten sitä onkin ehkä mahdollista tehdä. Toki ruttokin voi jäädä sitten kiertämään aika pitkäksi aikaa, mitä sitten oikeastaan kävikin Euroopassa sen mustansurman jälkeen. Eli se 1300-luvun puolivälin mustasurma ei ollenkaan ollut se ainoa ruttoepidemia, vaan sen jälkeen niitä oli sitten tasaisesti aina tuonne oikeastaan 1700-luvun alkuun. 1600-luvun puolivälissä ne rupesi kunnolla vähenee karanteenien seurauksena. Mutta esimerkiksi isorokkoepidemia on sellainen, että se on aika helposti tunnistettavissa ollut aikalaisille ja 1700-luvun lähteistäkin se on aika hyvin sieltä löydettävissä, mutta toisaalta se oli myös endeminen tauti sellaisilla alueilla, missä se säännöllisiä epidemioita aiheutti. Eli tavallaan siinäkin on sitten sellainen jatkuva oikeastaan epidemiatilanne, mikä on päällä. Ja kyllä tämä on niin kuin ihan historiografisesti eli historian kirjoituksen kannalta tosi vaikea kysymys. Ja aika monesti esimerkiksi jos puhutaan vaikka jostain nälänhädästä tai muusta tällaisesta väestökriisistä, niin niissä näkyy se ihan sama juttu kuin monissa epidemioissa, että se määrittely siihen, mihin se loppu on tosi vaikeaa. Ja tosiaan näissä varsinkin vanhemmissa lähteissä, niin oikeastaan se ainoa, mihin me voidaan laskea se päätös, on siihen, kun kuolemat, jotka on kirjattu, niin loppuu. Eli se on tosi, tosi vaikeaa. Yksi tämmöinen iso kysymys, mikä tässä nyt koronapandemian aikana viimeisimpänä noussut esiin, sen päättymisen ja sen niin kuin loppuun saattamisen kannalta on ollut rokotenationalismi. Eli se tarkoittaa sitä, että rikkaat länsimaat hamstraa näitä rokotteita ja sitten niitä ei riitä tuonne köyhemmille valtioille tai saavat ne viimeisenä tai sitten vähän niin kuin niin sanotusti too little too late. Meillä on pari tämmöistä karttaa, laitetaan tuonne screenille. Tässä kartassa siinä näkyy maailman kartta ja maapallon eri maat on värikoodattu sen mukaan, että kuinka monta rokoteannosta per 100 henkilöä kohden on annettu. Ja jos ihmettelette, että miksi se menee yli 100, jopa tuonne 350 asti, niin johtuu tietenkin siitä, että esimerkiksi Suomessa iso osa alkaa olla rokotettu 3 kertaa ja riskiryhmiä jopa jo neljättä kierrosta. No tästä kartastahan nyt näkyy, että tuolla on Länsi-Eurooppa esimerkiksi, siellä on aika hyvin, taitaa olla päälle kahta rokotetta tullut ja sitten Kanadassa on erittäin hyvä rokotetilanne, mutta sitten toi kaikkein heikoimmassa tilanteessa on Afrikan manner. Siellä lähinnä eteläistä Afrikkaa lukuun ottamatta, niin
on 0 ja 50 välillä per 100 henkilöä tämä rokotetilanne. Miten suuri ongelma tämä on tämän pandemian pysäyttämisen kannalta, että tämä on näin epätasaisesti jakautuu? Kuka haluaa aloittaa? Siis sehän oli todella iso ongelma silloin alussa, mutta et nyt kuten sanoin, niin näillä alueilla, jotka on tässä vaaleita, niin siellä on ihmiset kohdannut viruksen ja heillä on vasta-aineita sitä virusta vastaan. Ja sillä on hintansa, että vanhat ihmiset on kuolleet tautiin, mutta et nuoret ihmiset niin on saaneet kohtuullisen hyvän immuniteetin. Ja juuri se, mitä tällä hetkellä keskustellaan, on, että miten hyvin sitten tämmöinen viruksen antama immuniteetti, kauanko se kestää ja kuinka monta rokoteannosta sitten siihen tarvitaan päälle, jotta saadaan vielä pitkäkestoisempi immuniteetti. Eli nyt tällä hetkellä moni Afrikan maa niin sitten miettii, että kuinka monta annosta he todella sitten tarvitsevat. Että tavallaan me ollaan tilanteessa, missä nyt meillä on kohta rokotevuoria, joita ei saada sijoitettua minnekään, koska ei välttämättä sitten haluta niitä rokotteita. Että ne olisi pitänyt olla siellä vuosi sitten. Eikä nyt. Eli ne vanhenee käytännössä meidän jääkaapeissa, ne rokotteet. Kyllä. Joo, Linda. Joo, ja toisaalta on samaa mieltä, mutta ehkä tästä just pitäisi oppia, että miten näin kävi. Että tavallaan, että osa maailman väestöä pitää vaan odottaa ja tavallaan ottaa se tauti vastaan. Varmasti tässä on esimerkiksi Afrikassa hyöty siitä, että se väestön niin kuin rakenne on hyvin eri, mutta ehkä ensi taudin kohdalla se ei ole niin. Eli kyllä tässä mun mielestä herää kysymyksiä, että miten me annettiin se tilanne mennä niin, varsinkin kun ei edes sairaanhoitohenkilökuntaa monessa maassa pystytty rokottaa. Nyt ollaan ehkä eri tilanteessa. Se, mitä mä oon ymmärtänyt, on ehkä se, että varsinkin sitten kun lähdettiin enemmän korjaamaan sitä muun muassa tämmöistä niin kuin menetelmiä kuin COVAX, että lahjoitetaan meidän ylimääräiset rokotteet, niin joo, ne ei ehkä kelpaa aina, koska ne tulee aika lyhyellä käyttöajalla, ja on ihan samaa mieltä, että pitää niin kuin miettiä sitä kokonaisuutta. Ja nyt jos katsoo, että mä puhuin esimerkiksi niin kuin Ebolasta ja Kongosta, me puhutaan, siellä on alle 1% rokotettu, ja niillä on kaikkein muitakin ongelmia siellä. Ja esimerkiksi Lääkärit ilman rajoja on niin kuin just ajanut sitä, että kyse ei ole vain rokotteista, se on myös diagnostiikassa, se on kaikista keinoista, mitä pitäisi olla kaikkialla, ja se ei ole niin kuin tasapuolisesti lainkaan niin kuin jakautunut, eikä mun mielestä on kauheasti parantunutkaan tässä kahden vuoden aikana, ja se on niin kuin parempi sanoa se, että näin on mennyt. Mm. Tässä yksi tämmöinen keino, mitä on nostettu silloin tällöin esiin, otan tähän seuraavan kuvan. Karttakuva jälleen, mutta yksi näistä keinoista, siis, mitä on nostettu esiin, on tämmöinen patenttien purkaminen liittyen koronarokotteisiin ja koronan torjuntaan. Ja tässä on tämmöinen kartta, missä on taas laitettu sitten punaista ja vihreitä ruksia tuonne eri valtioiden kohdalle sen mukaan, että ketkä ovat tukeneet tätä, että patentteja väliaikaisesti lähdettäisiin purkamaan. Ja tämähän on melkein kuin, no nyt ei täysin, mutta aika vahvasti peilikuva tavallaan tuosta edellisestä kartasta, että tässä on nyt sitten Länsi-Eurooppa, tai itse asiassa koko Eurooppa vastustaa näitä patenttien höllentämistä, ja tämä tilanne on tämän vuoden tammikuulta, niin olisiko tämä nimenomaan patenttien höllentäminen toimiva ratkaisu, tai olisiko se pitänyt tehdä paljon aikaisemmin, Olli? No siis ainakin yksi asia tietysti, mikä on, että näitä tuotantopaikkoja olisi niin kuin ehkä tasaisemmin ympäri maailmaa, siihenkin liittyy tietysti omat haasteensa, mutta tässä on niin kuin hyvä tietysti nähdä, että tosiaan, että rokotteiden kehitys on ollut ennennäkemättömän nopeaa, mutta toisaalta niin hyvin monet firmat lähti näitä tekemään, ja jos jonkun olisi pitänyt niin etukäteen sanoa, niin kuin olisi pieni vedonlyönti vaikka kossupullosta tai jostain, että mitkä näistä rokotteista sitten menee miljardeille ihmisille, niin harva olisi ehkä sanonut, että ne on RNA-rokotteet. Et siellä on sellaisia, jotka on niin kuin jäänyt siihen, ja näin varmaan niin kuin, on varmaan jatkossakin ehkä sitten, että etukäteen ei voi tietää, ja sen takia niin kuin tämä on tosi niin kuin riskibisnistä myöskin, että ja siihen on toisaalta upotettu veronmaksajien rahoja näihin kohteisiin ja sitten näiden firmojen rahoja, mutta että on selvää, että niin kuin tässä on niin kuin paljon mistä niin kuin
pitää oppia. Ja sitten toivottavasti muistelen niin kuin sit sitä, niin kuin alkuvaihettakin Suomessa oltiin hirveän huolissaan, jos niin kuin Britanniassa oli muutamaa viikkoa aikaisemmin nämä aloitettiin, mutta loppujen lopuksi niin kuin tärkeintä on se, että niin kuin mihin päästiin. Mutta että niin kuin varmaan se, että myös niin kuin tämä tuotanto olisi jakanut. Tässä on nyt hyvä muistaa, että Intiahan on niin kuin maailman niin kuin suurimpia rokotteiden tuottajia, ja siellä sitten myöskin tämä Deltan niin kuin nousu aiheutti sitten ongelmia. Tässä on niin kuin monia asioita, mutta ilman muuta tämä niin kuin ei ole balanssissa, ja se, että tämä epidemia pyörii jossain, niin sieltä se leviää sitten hetkessä minne tahansa muualle uusine variantteineen. Tuo on tosi vaikea asia, koska nämä patentit on vain yksi osa tästä kokonaisuudesta. On kysymys tietotaidosta, siitä, että meillä olisi riittävästi tuotantotiloja, että meillä olisi riittävästi osaavia käsiä, jotka pystyisivät tuottamaan niitä, ja että meillä olisi raaka-aineita. Että se patentti on vain niin kuin yksi osa tätä, että kaikki nämä ongelmat olisi pitänyt voida ratkaista etuaikaan mielellään. Mä ymmärrän hyvin sen, en välttämättä ole samaa mieltä, mutta ymmärrän sen, että nämä maat, joissa on paljon sijoitusta bioteknologiaan, niin yksi keino saada niitä sijoituksia on, että siellä on se patenttisuoja, jotta sitten ne sijoittajat saa ne rahat takaisin. Tämä on niin kuin business as usual, vaikka tämä on kysymys rokotteista. Tämä on tosi vaikea yhtälö, että sit jos me sanotaan, että patenttisuoja ei enää ole, niin johtaako se seuraavalla kerralla siihen, että sijoittajat ei enää sijoitakaan sit näihin riskiyrityksiin, ja onko sitten niin, että seuraava epidemia jääkin ilman sitä suojaavaa rokotetta. Tasapainon löytäminen on tosi hankala. Mä annan Linde sulle aivan juuri puheenvuoron, mä tiedän, että sä haluat päästä kommentoimaan, mutta mä otan tähän väliin sitaatin tästä aivan uunituoreesta, juuri tullut painosta, Terveempi maailma, tiedekulma pokkarista. Tässä kyseisessä teoksessa nimittäin sosiologian professori Elina Oinas kirjoittaa tämmöisessä artikkelissa, jonka nimi on Terveyden globaali epätasa-arvo, niin hänellä on tällainen juurikin tähän liittyvä sitaatti täällä, joka kuuluu näin. Esimerkiksi globaalin etelän köyhät eivät olisi voineet saada HIV-lääkitystä, ellei lääketeollisuudessa olisi tehty merkittävää tietoista suunnanmuutosta, johon painostivat monet eri tahot eri syistä. Vielä vuonna 2000 lääkeyhtiöt pitivät kiinni patenteistaan, ja lääkityksen kuukausiannoksen hinta vapailla markkinoilla oli todella kallis. Tilanteessa oli jotain samankaltaista kuin nyt COVID-19-rokotteiden kanssa, ja HIV-aktivistien kampanjointi patenttien purkamiseksi toistuu jälleen. 1990-luvun lopun HIV-aktivismi sai lääketeollisuuden huonoon valoon, mutta muutokseen tarvittiin paljon muutakin kuin teollisuuden havahtuminen siihen, millaisen kapitalismin irvikuvan he olivat itsestään kehittäneet. Linda, onko niin, että tässä on jotain tämmöisiä virheitä, mitkä niin kuin tavallaan toistuu ajasta toiseen? No toi on hyvä, että toit on niin kuin HIV-pandemian, koska kyllä tämä on niin kuin esimerkki, että sitä on voitu ennenkin joustaa tarvittaessa, ja tavallaan ymmärrän hyvin, enkä mekään sanota, että patentit olisi tässä niin kuin ainoa, mutta se on yksi este, miksi sitä tuotantoa ei ole pystytty monipuolistaa. Ja teknologian siirtoon ehdottomasti sitä tarvitaan molempia, mutta kumpaakaan ei ole tapahtunut. Eli silloin niin kuin ne semmoiset keinot, mitä meillä olisi, niin niitä ei ole käytetty. Ja yli kaksi vuotta pandemiaa aikana niin miettii, että miksi ei näitä edes yritetä ja katsota. Ja se on se ehkä, mitä me haastatetaan. Me ollaan niin kuin vähän oudossa tilanteessa, just kun katsoo tuota karttaa, niin se, että siellä on 100 maata, joka kuitenkin pitää tätä järkevänä yrityksenä lähteä tätä kokeilemaan. Ja sitten ne maat, jotka vastustaa, on ne, joilla ei ole ongelmaa. Että kyllä se asetelma on todella outo. Sitten mä niin kuin lisäisin, että nyt me ollaan just tilanteessa, koska yritykset ei jaa sitä osaamista ja teknologiaa, että me tavallaan tehdään se kaikki uudestaan. Että nythän meillä on se Etelä-Afrikan mRNA-hubi, joka on todella hieno, mutta mitä ne joutuu tekemään sen uudestaan, koska se yritys ei jaa sitä tietoa. Ja silloin me ollaan ensin investoinut julkista rahaa siihen kehitykseen, sitten siihen niin kuin tuotantoon, ja nyt me tavallaan laitetaan lisää rahaa siihen, että joku muu voi keksiä sen uudestaan, että eihän siinä enää ole järkeä.
että pitäisi jotenkin niin kuin herätä, että varsinkin pandemia-aikana se me kaikki hyödyttäisi siitä, jos sitä olisi monipuolisemmin. Ja varsinkin jatkoa, jos on ymmärtänyt oikein, niin tässä on potentiaalia paljolle. Niin se, että se keskitetään jonnekin päin maailmaa, niin se ei kyllä sitten auta meitä seuraavassa pandemiassa. Että kyllä, ja tuotantokapasiteetti, sitä on lisätty, mutta minne ne päätyy meille kolmanneksi ja neljänneksi rokotteeksi. Että se on sen takia, sitä pitäisi olla laajemmin. Elina. Joo, voisin heittää tähän pari esimerkkiä historiasta. Eli esimerkiksi tuossa 1700-luvun Britanniassa, jossa tämä rokonistutus oli tosi korkealla tasolla ja siellä oli tavallaan ne parhaat asiantuntijat tästä, niin sielläkin oli tällainen tilanne, missä kaksi henkilöä kehitti tällaisen turvallisemman menetelmän tähän rokonistutukseen ja heillä sitten tässä rokonistutuksen seurauksena kuolleisuus oli pienempää ja parikin vuosikymmentä he kieltäytyi kertomasta kellekään muulle, miten se tehdään. Mutta siinä vaiheessa, kun se sitten lopulta julkisesti annettiin tietoon, niin kyllä se sitten olosuhteet parani aika monille ihmisille ja samanlainen tilanne on ehkä ollut sitten myös poliorokotteen kanssa, jossa poliorokotteen kehittäjä itse ilmoitti, että hän ei missään nimessä halua sitä patentoida, taisi sanoa, että voiko auringon patentoida, eli että se patentti kuuluu kaikille ja kyllä niin kuin, että toki ymmärrän, että tähän esimerkiksi lääketeollisuuteen liittyy monia kysymyksiä, että siinä on kysymys paljon muustakin kuin vaan niistä patenteista, mutta henkilökohtaisesti olen kyllä sitä mieltä ihan historiankin valossa, että tämä tilanne on häpeällinen, eli mun mielestä sitä ei kyllä tulisi käsitellä ihan näin täällä rikkaammissa maissa. Haluatko Hanna tai Olli vielä tähän tätä kommentoida, nimittäin muuten kirehdimme. Koska kello juoksee, niin... No ehkä kommentoisin sen, että onhan me nyt esimerkiksi yhteispohjoismaisella akselilla miettimässä sitä, että pitäisikö meillä olla omaa rokotetuotantoa, että jos näkee, mitä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu, kuinka riippuvaisia me ollaan erilaisista asioista, niin ylipäänsä semmoinen omavaraisuuden aste monella alueella, rokotukset mukaan lukien, niin on semmoinen päivän kuuma aihe tällä hetkellä. Kyllä. Hei, nyt siirrytään tähän meidän keskusteluun. Viimeisen osioon ja puhutaan vähän tulevien pandemioiden ehkäisystä. Ja täällä Helsingin Tiedekulmassa edelleen sama porukka kasassa keskustelemassa pandemioista. Kanssani Linda Konate, Elina Maaniitty, Hanna Nohinek ja Olli Vapalahti. No lienee varmaan niin kuin sanomattakin selvää, että tämä koronapandemia ei jää ihmiskunnan viimeiseksi pandemiaksi. Ja tässä on nytten pyristelty pari vuotta tässä uudessa ajassa. Ja monille ihmisille on tullut ihan tällaista ensikäden kokemusta siitä, mitä pandemia tarkoittaa tavallaan siellä arjen tasolla. Ja jos ei ole itse sairastunut, niin todennäköisesti joku lähipiiristä kuitenkin. Mutta onko niin, että pandemioihin varautuminen on tietyllä tapaa nyt poliittisella agendalla korkeammalla kuin koskaan aikaisemmin modernina aikakautena? Mitä arvioitte? No kyllä se tällä hetkellä on ja kyllähän sosiaali- ja terveysministeriö on käynnistänyt jo itse asiassa vuosi sitten niin pandemian varautumisen tämmöisen uuden suunnitelman, että opitaan kaikki ne opit, mitä tästä tämänhetkisestä pandemiasta on saatu maailman terveysjärjestö myös, että kyllä me kirjoitetaan sitä kirjaa koko ajan uudestaan ja yritetään muistaa, että minkä tekisin toisin kuin tällä kertaa. Et kyllä, ja toivoisin, että se pysyy siellä, mutta sitten jos katsoo, että kun viimeksi oli sika-influenssa, niin silloinhan me myöskin tehtiin näitä uusia suunnitelmia ja varautumisia, mutta sitten ne vaan jotenkin niin kuin osa niistä jäi pöytälaatikkoon, että jos ei se ole tarpeeksi framilla, niin ne ehkä helposti unohtuu. Toivoisin, että tämän kanssa ei nyt kävisi niin, että kaikki nämä, mistä puhuttiin Linnan kanssa, nämä tuotantoketjut ja teknologian siirrot ja ihmisten kouluttaminen, että se todella jatkuisi, että se kapasiteetti lisääntyisi kaikkialla maailmassa, eikä vaan täällä rikkaissa maissa. Olli. Joo, no kyllä tietysti varmaan näin on, että kun pandemian perävalot alkaa näkyä, niin sitten rahoille löytyy muutakin käyttöä. Sitten onko se 5 vai 50 vuoden päästä sitten on vastaava, sitähän emme tiedä. Mutta tietysti ongelma on, että vähän niin kuin tehdään niin kuin projekteja ja sitten niin kuin se, että sinne tavallaan semmoinen pitkäjänteinen ja keskitetty niin kuin se valmiuden nostaminen tietysti olisi tärkeää. Mutta että tietysti
influenssa on se, mihinkä tavallaan semmoista varautumista on ollut monenlaista ja niin kuin oltu valmiita sitten, kun se seuraava influenssa tulee. Ja seuraava influenssa pandemia varmasti myös tulee, mutta et sitten niin kuin, sehän mikä tässä oli ehkä tässä koronaviruksen nyt niin, että se oli pandemia, joka ei ollut influenssavirus, ja se oli varmaan niin kuin semmoisia isoimpia asioita, mihin ei oltu valmistauduttu. Voisiko yksi siis tämmöinen ihan käytännön tapa varautua olla se, että jokaisessa maassa olisi sitä omaa rokotetuotantoa ja tavallaan kykyä aloittaa se niin kuin hetkenä minä hyvänsä? Suomessahan sitä kuitenkin on aikaisemmin ollut ennen kuin se ajettiin alas. No ehkä yksittäinen maa on ehkä liian pieni siihen. RNA-teknologiahan antaa sen mahdollisuuden, että hyvinkin pienissä yksiköissä voidaan tuottaa, ja jos se on monen muun rokotteen niin kuin tuotantoalusta, niin ehkä silloin näin, mutta että pikemminkin ehkä sitten tämmöistä alueellista, niin kuin nyt Afrikassa ajatellaan, että 6 erilaista hubia sinne rakennetaan, jotka sitten tuottaisi rokotteita sille alueelle, niille maille, jotka on siinä ympärillä. Tämä voisi olla semmoinen, että Pohjoismaat on meidän referenssiryhmä, että ehkä meidän kannattaisi ajatella, että meillä olisi valmius RNA-teknologialla tai adenovirusrokoteteknologialla tuottaa sitten seuraavaan pandemiaan tuleva rokote, mutta aika näyttää. Ja varmaan niin kuin tietysti hyvä tätä osaamista on keskittää, että missä tahansa niin kuin nakkikioskissa välttämättä ei näitä kokkailla, mutta tuolta niin kuin hajauttaa sen verran, että kun niin kuin nytkin ollaan nähnyt, että kaikki tämmöiset projektit, jossa vaikkapa rokotetta kehitetään, ei johda mihinkään, että on tarpeeksi diversiteettiä myös, että nähdään mikä onnistuu. Korona-aikana paljon puhuttiin siitä, että kaikki muut tavallaan terveyskysymykset ja sosiaaliset ongelmat sun muut, ne kaikki niin kuin jää tavallaan siitä taka-alalle, niin voidaanko sille tehdä jotain, että tavallaan ei kävisi niin, että kaikki muu maailmasta unohtuu siksi aikaa? Miten sä, Linda, katsot tätä? No, just Lääkärit ilman rajoja, esimerkiksi Ebola on taas hyvä esimerkki, että just se, että yhtäkkiä keskitytään yhteen ongelmaan, vaikka yhteisössä on paljon, ja tavallaan ne vaikutukset siitä voi olla niin kuin todella suuret, ihan niin kuin, että ihmiset sit kuolee, koska ei pääse terveyskeskukselta sairaalaan, ei uskalla mennä esimerkiksi siinä, että kyllä tässä niitä vaikutuksia me ei vielä varmaan edes nähdä, että kyllä mä pelkään sitä, että vaikka just puhutaan siitä, että pandemian ohi, mutta ne vaikutukset ja miten ne on vaikuttanut varsinkin niin kuin matalatulon tason maissa ja tulee vaikuttaa pitkään, puhutaan niin kuin köyhyydestä ja tämmöisistä, niin se on todella iso kysymys vielä, mutta että kyllä se on ehkä se oppi, ja tietysti me ollaan pyritty koko ajan tehdä niitä muitakin humanitaarisia kriisejä samalla, kun on tehty niin kuin koronatoimenpiteitä, että kyllä siinä niin kuin joustoa oli, mutta kyllä se on se huoli, että näissä jää ja mikä se hinta tavallaan siitä on ollut. Ja ehkä tullaan taas siitä, että monessa maassa se niin kuin sairaanhoito on jo riittämätön, ja tämä on ollut niin kuin siihen kaiken lisäksi päälle, ja siellä voi olla muita epidemioita, että just miten me rakennetaan tästä sitä toivottavasti myös niin kuin enemmän kapasiteettia tulevia varten, ja se olisi pysyvää, että se ei olisi tämmöistä niin kuin reagointia vaan. Niin. Mutta olen huolissaan siitä, ja olen huolissaan, että muun muassa niin kuin vielä ollaan, niin nämä keinot ei ole kaikkien saatavilla, ja on Jemeniä ja on muita Kongossa epidemioita, että miten me pystytään kaikkeen tähän vastaamaan niillä resursseilla. Niin. Miten sä, Elina, arvioit tätä? Nyt jälleen historian tutkijan silmin, että onko ihmiset nyt valmiimpia tavallaan kohtaamaan, jos tässä meidän elinaikana joku tämmöinen vastaavan laajuinen? No, kyllä sanoisin, että se on mahdollista. Että kyllä tavallaan, niin kuin, että varsinkin siinä alkuvaiheessa tätä pandemiaa olin suhteellisen optimistinen siitä, että tällaista jotain yhteishenkeä ja tällaista resilienssiä saattaa myös kasvattaa. Ja kyllä vaikka on nähty kaikkea tosi ikävääkin lopputulosta ja lieveilmiötä tässä, niin kyllä mä edelleen olisin sillä kannalla, että se voi tosiaan näin olla. Eli toki minkään tällaisen ison kriisin tällaisia tavallaan kulttuurisia tai psykososiaalisia pitkän aikavälin vaikutuksia on tosi tosi vaikea ennustaa. Et ne on historiassa mennyt ihan eri suuntiin eri tilanteissa, ja myös ne on tosi niin kuin keskenään myös sisäisesti ristiriitaisia välillä. Et samanaikaisesti voi tapahtua tosi eri suuntaisia seurauksia, mutta et kyllä niin kuin olisin optimistinen esimerkiksi sen suhteen, että kun on nähty, että miten paljon ihan kaikkialla maailmassa tällainen voi vaikuttaa meidän elämään, niin oltaisiin ehkä myös sitten valmiimpia kiinnittää huomiota esimerkiksi One Health-näkökulmiin ja tällaiseen niin kuin yleiseen ymmärrykseen siitä, että globaali eriarvoisuus ja monenlaiset yhteiskunnalliset tekijät myös niin kuin rikkaimpien maidenkin sisällä yhteiskunnallinen eriarvoisuus, niin vaikuttaa ihan meidän kaikkien terveyteen. Et sen
sen uskoisin jäävän vähän suuremmaksi keskustelun aiheeksi kuin se on ollut. Et eipä sellaisia näkökulmia esimerkiksi lehdistössä todellakaan nähnyt ennen koronaa. Et se on ollut mielestäni sellainen muutos kyllä, mikä on ihan positiivinenkin. Mitä sä Hanna näet, että millä tavalla siihen seuraavaan pandemiaan varaudutaan jo tällä hetkellä? WHO:ssa sitä työtä todennäköisesti tehdään, niin mitä kaikkea tämmöiseen varautumiseen liittyy? Siis varautumiseen liittyy juuri tämä, että meillä pitää olla varmuus siitä, mitä tutkimusta me tarvitaan, mitä seurantaa me tarvitaan. Tällä hetkellähän meillä Suomessa on huoli siitä, että meidän hengitystieinfektioiden seurantajärjestelmähän on täysin olematon, että kun on kaikki vaan keskittynyt koronaan, että pitäisi saada niin kuin, että meillä on anturijärjestelmä pystyssä, joka katsoo muutakin. Ja tämän pitäisi olla koko maailmassa. Et ei riitä, että se on vain täällä meillä Pohjolassa, vaan sen pitäisi olla koko maailmassa. Pitäisi olla ihmisiä, jotka osaa näitä asioita, joiden taitoja pidetään yllä. Ihan samalla tavalla niin kuin rokotetuotantoa pitää pitää yllä. Ja sitten pandemioita voi niin kuin treenata, että mitä me tehdään, niin kuin meillä oli viimeksi niin tuhkarokkoepidemian treenaus satsi täällä Suomessa, että miten toimitaan tai lintuinfluenssan kohdalla. Tätä kaikkea pitää koko ajan pitää katsoa siellä varmuusvarastossa, että siellä niin kuin aikataulut pitää, ettei ole vanhentunutta varastoa ja niin edelleen. Tämä on monenlaisia asioita, joiden pitää mennä koko ajan käsi kädessä sen tämänhetkisen kanssa, että me nähdään vähän kauemmas kuin vaan se huominen. Joo, tässä niin kuin on niin kuin monella tasolla asioita. Ensinnäkin on nämä ajurit, jotka lisää pandemioiden tiheyttä ja mahdollisuutta ja rankkuutta, ja niihin me voidaan niin kuin jokainen vaikuttaa omalta osaltamme ja vaikuttamalla päättäjille. Mutta että globalisaatio, urbanisaatio, ympäristön muutokset, niin kuin eläintenpidon muutokset, kaikki nämä vaikuttavat ja ne on tässä taustalla. Ne ei niin kuin poista, etteikö pandemioita voisi tapahtua, mutta niin kuin vaikuttaa niihin todennäköisyyksiin. Sitten toisaalta meillä on tämä, mikä ehkä koko tässä näiden paneelien kontekstissa on tämä One Health, yksi terveys sitten, että tavallaan, että ihminen ei ole niin kuin pyramidin huipulla oleva laji, vaan tässä kontekstissa varsinkin se on yksi laji muiden joukossa. Meillä on 2000 jyrsijälajia, 1000 lepakkolajia, sitten meillä on nämä omat domestikoidut eläimemme, jotka sitten välittää näitä, ja on hytset ja tavallaan niin kuin seurataan sitä, mitä siellä tapahtuu, ja voidaan seurata niin kuin kuumeilevia, on tämmöisiä sentinellejä, ja voidaan yrittää katsoa sitten, mitä tapahtuu. Ja sitten niin kuin kolmas on se, että kun jotain tapahtuu, että sitten on niin kuin mahdollisimman niin kuin striimattu protokolla sitten diagnostiikkaan, lääkkeisiin, rokotteisiin, ja ollaan niin kuin myös varautuneita niin kuin sitten johonkin odottamattomaan tämän suhteen, että pystytään toimimaan siinä tilanteessa. Hei, otan nyt ennen näitä yleisökysymyksiä tämmöinen kierros, että jos teiltä irtoaa luottamusta tulevaisuuteen, niin kertokaa yksi tämmöinen asia, mikä saa teidät luottavaiseksi sen suhteen, että se seuraavan pandemian kohdalla asiat menee paremmin kuin tällä koronakierroksella niin sanotusti. Kuka haluaa aloittaa? Kuka on luottavaisin? No mä ehkä Linda. Tähän niin kuin samaa, että kyllä mä uskon, että me ollaan tässä niin kuin paljon opittu, ja se on ehkä just, kun puhuin siitä, että niin kuin epidemiat on meidän arkipäivää monessa kontekstissa, niin nyt se tuli tosi lähelle ja ihmiset on kokenut sen, ja se on ehkä muuttanut sitä käsitystä, että meidän pitää oikeasti niin kuin yhdessäkin tehdä asioita, ja Lääkärit ilman rajoja teki tuosta alkuvuodesta kyselyn, että mitä suomalaiset on mieltä niin kuin näistä asioista, niin just tämä, että kyllä se on tärkeää maailmanlaajuisesti varmistaa, että kaikilla olisi pääsy, että niin kuin se ihmisten, miten he näkee sen asian, on tavallaan näin positiivisen, miten me päästään siihen, niin siinä on varmaan paljon työtä, mutta se oli niin kuin mulle positiivinen, että ihmistä, että kyllä, että tässä on niin kuin tärkeää, että kaikilla on sama oikeus elämään, kaikilla olisi niin kuin keinot, ja nyt se on tullut niin lähelle, niin mä toivon, että se pitää sitten seuraavan kerran, mutta sen mä jotenkin näen todella positiivisen, että ihmiset ei ole itsekkäitä, niin kuin sä sanoit, että ne oikeasti näkee, että tässä on idea, että kaikki suojellaan niin kuin eri puolella maailmaa. Elina. Joo, mä näkisin ihan samoin, ja sitten vielä lisäksi henkilökohtaisesti olen toiveikas näin historioitsijana siitä, että aika monesti kun on tällaisia suuria
suuria kriisejä, niin niin kauan kuin on sellaisia ihmisiä elossa, jotka muistaa sen henkilökohtaisesti, niin on myös parempi käsitys siitä, että miksi niitä on tosi tärkeää estää toistumasta. Eli tämä näkyy tosi monissa muissakin asioissa, mutta myös esimerkiksi tautiepidemiassa. Eli nyt koko maailmalla oikeastaan on henkilökohtainen kontakti tähän aika kauan, useita vuosikymmeniä aivan selvästi. Niin kyllä uskon ja toivon, että se vaikuttaa siihen, minkä verran ollaan valmiit panostamaan myös tällaiseen ennaltaehkäisevään työhön. Hanna. Niin, toivon ja allekirjoitan kaikki, mitä kollegat tässä sanoo, että ei minulla ole paljon lisättävää siihen. Ne on pieniä askeleita, mutta ne on tärkeitä pieniä askeleita siihen oikeaan suuntaan. Taas jos verrataan sika-influenssaa, jossa meillä ei ollut ollenkaan influenssarokotteita köyhille maille, niin tällä kertaa meillä kuitenkin oli edes jotain. Ja myöskin rokotetuotanto köyhemmissä maissa niin on päässyt kasvun uralle. Niin toivottavasti sitten sinne 10 vuoden päähän, jossa ehkä sitten tulee se seuraava isompi, niin me oltaisiin taas paremmassa tilanteessa. Mutta se vaatii sitä, että jonkun pitää olla motivoitunut ja työntää niitä poliitikkoja ja sanoa, että tämäkin tarvitsee sen rahan. Olli. Kyllä tämmöistä pandemiaa ja Suomessakin varsinkin osoittaa, miten ihmiset on valmiita muuttaa toimintaansa niin kuin, ihan niin kuin yllättävälläkin tavalla. Toisaalta se on paljastanut paljon haavoittuvuuksia niin kuin yhteiskunnassa juuri tämä missä. Tärkeintä tietysti sen luottamuksen, se on semmoinen liima, jota ilman sitten kaikki tulee hankalaksi ja kalliiksi. Toisaalta sitten tämä niin kuin, itse on myös niin kuin luottavainen siihen, että tämä teknologia tulee menee niin kuin huimia askelia ja nämä niin kuin, sitten työkalut, sitten kamppailla, diagnostiikkalääkkeet, rokotteet, niin ei ne tästä huonone, että kyllä ne sitten tästä paranee. Mainiota. Tästä tuli toiveikas olo, mutta otetaan vielä yleisökysymyksiä ja katsotaan, että onko sitten vielä toiveikas olo. Täällä on ensimmäinen kysymys on, että millä tavalla tullaan punnitsemaan koronapandemian kohdalla rajoitustoimenpiteiden, esimerkiksi etäkoulu, maskisuositukset, vierailukiellot, koronapassi, niin näiden hyödyt ja haitat, ja miten tätä tietoa tullaan käyttämään seuraavan pandemian kohdalla? Tehdäänkö tässä jonkinnäköistä tämmöistä jotain seurantaraporttia tai vastaavaa, vai miten tämä mahtaa? Kyllä mennä? Varmasti tehdään, mutta voi olla vaikeaa erotella sieltä yhtä interventiota, kun on käytetty monta interventiota samanaikaisesti, että niin kuin sanoa, että mikä tämän yhden hyöty tai haitta oli, niin se voi olla vaikeaa saada sieltä ulos, että suuntaa voidaan saada, mutta että onko meillä lopullista viisautta, niin voi olla hankala. Muistelen, että tässä on ollut niin monia vaiheita koronapandemian aikana, mutta joitakin toimia taidettiin nimenomaan porrastaa sen takia, että pystyttäisiin sitten sanomaan 3-4 viikon päästä, että oliko se tavallaan toimiva toimi. Niin näitä varmaan jonkun verran pyritään sitten jälkikäteen kyllä, käymään läpi. Joo. Sitten tuleekin hankalampi kysymys. Miten ikiroudan sulaminen vaikuttaisi pandemioihin? Löytyykö asiantuntemusta? Eikö ikiroudassa siellä maan sisällä niin on erilaisia viruksia ja bakteereita, ja jos ne sieltä vapautuu, niin Olli, mitäs sitten tapahtuu? Onko siellä pernaruttoa vastaavaa? Siitä on esimerkkiä, että niin kuin esimerkiksi pernaruttobakteeri. Siellä on myöskin tiettyjä viruksia, jotka pystyy sitten sieltä, jos ne löytää sopivan solun ja isännän. Itse meillä on tämän eurooppalainen projekti, jossa tämä oli yksi semmoinen niin kuin tutkimuslinja siellä, että mennään sinne, missä Grönlannissa tämä jää sulaa ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Tämä projekti alkoi tuossa 2020 tammikuussa, mutta että vielä ei ole sinne Grönlantiin päästy, vaikka on, sitten ovat kollegat sinne yrittäneet. Mutta että periaatteessa kyllä tämäkin on niin kuin asia, jota pitää tutkia. En näkisi sitä mitenkään niin kuin hirvittävänä uhkana, mutta että on se niin kuin, on tätä selvitettävä. Tämä siis kuulostaa, tämä on ihan todellinen asia, mutta tämä on siis asetelmaltaan tämmöisen kauhuelokuvan alku. Sen takia mä väitän, että ihmiset on hirvittävän kiinnostuneita siitä. Muakin siis kiinnostaa tämä suunnattomasti tämä ikiroudan sulamis skenaario. Sitten täällä on, tämä on kyllä suoraan Elinalle kohdistettu kysymys, että millaisia yhteiskunnallisia vaikutuksia pandemioilla on historiassa ollut ja onko nyt samanlaisia? No sitä, että onko nyt samanlaisia, niin ei oikeastaan vielä voi sanoa. Että se on ehkä jotain, mitä me pystytään sit arvioimaan vuosikymmenten säteellä.
ehkä jo lähivuosinakin, riippuen vähän siitä, että minkä tieteen alan kautta tätä katsotaan, mutta nehän on ollut tosi moninaisia. Että tässäkin on vähän myös tällaista myyttiaspektia näissä keskusteluissa monesti mukana, että sellaista näkemystä näkee varsinkin vanhemmassa historian tutkimuksessa ja sitten edelleenkin ihan populaarikulttuurissa joskus mediassa, että esimerkiksi tämä mustasurma olisi johtanut renessanssiin. Eli tällainen ajatus, että kun Euroopasta esimerkiksi menehtyi sellainen noin kolmannes ihmisiä, ellei enemmänkin, niin tämä olisi johtanut resurssien lisääntymiseen ja sitten näille jäljellä oleville olisi ollut parempi elämä, niin tämähän on siis aika lailla täysin myytti. Et toki siinä nyt tämä ajallinen korrelaatio on ja niin kuin näin kronologisesti, mutta kyllä paljon enemmän korostaisin tällaisia henkisiä vaikutuksia, jotka on tosi raskaita. Eli ihmiset on tällaisessa posttraumaattisessa tilassa tietenkin tuollaisen jälkeen ihan yhteiskuntinakin tosi pitkään. Ja kyllähän tämä näkyy sitten esimerkiksi uskonnollisessa mielessä tällaisissa kuolemantanssityyppisissä maalauksissa esimerkiksi, mitkä on aika tunnettuja. Eli tällainen tavallaan tietynlainen uskonnollisuuden tai tällaisen pelokkaan uskonnollisuuden kasvo on ollut tosi selkeä seuraus tuosta. Esimerkiksi just mustassa surmasta. Toki myös toiveikkuutta saattaa nousta. Eli näissä ajoissa, mitä itse tutkin enemmän, varsinkin tuossa 1600-1700-luvun vaihteessa Pohjolassa oli aika hirveitä väestöasioita samanaikaisesti. Eli siinä oli 1690-luvun nälkävuodet, sitten oli suuri Pohjansota, joka kesti 20 vuotta, ja puolivälissä sitä sotaa oli ruttoepidemia. Eli tässä oli kyllä niin kuin sellainen tilanne, joka on ollut aivan hirvittävä. Mutta heti sitten siinä 1730-luvulla, 1720-30-luvulla siis, niin väestö alkoi kasvaa tosi nopeasti. Haluttiin alkaa todella paljon ehkäisemään sitä, että tällaista tapahtuisi uudestaan. Tuli sellainen innostus tieteeseen ja tällaisen kansanterveyden parantamiseen. Eli tällaisiakin voi seurauksia kyllä olla. Eli ne on tosi moninaisia, monesti ristiriitaisia. Tämä sisälsi kuitenkin tämmöisen niin kuin toivon. Mä hetken aikaa tuossa suuren Pohjansodan ja mustan surman yhdistelmän kohdalla mietin, että miten tämä päättyy. Tässä olisi Ollille ja Hannalle kysymys, mutta meneekö tämä enemmän Ollin pöydälle, mutta millä tavalla seuraava pandemia mahdollisesti alkaa ja mistä sen tunnistaa? Joo, erinomainen kysymys. Nythän on niin, että meillä on tietysti ehkä pyrkimys ja myös tämmöisessä niin kuin One Health yksiterveysskenaariossa, että me ei odoteta sitä, että jotain leviää eläimiin ja sitten se leviää ihmisiin ja sitten ensin vähän ihmisiä sairastuu sit paljon ja sitten se menee kaupunkiin ja vaan että se voitaisiin tunnistaa niin ajoissa, että sitä pandemiaa ei syntyisi, mutta että se, tavallaan se prosessi on sama, mutta että juuri näiden valmiuksen avulla me oltaisiin niin kuin aikaisemmin havaitsemassa, aikaisemmin torjumassa ja ehkä estettäisiin sitten sen leviäminen. Ja tässä on tämmöinen jatko, että meillä voi olla epidemioita, jotka voi olla paikallisia, alueellisia, tai sitten niistä voi tulla pandemioita ja päästä siihen. Mutta kyllähän kaikissa tapauksissa niin sitten lähtökohtainen on se, että siellä meillä on jossain päin sitten epidemia, jota ei saada pysymään kontrollissa, ja siihen liittyy monia asioita, jotka johtuu itse siihen tautiin, ja tätähän voidaan niin pohtia varsinkin SARS-1 ja SARS-2 välillä, siinä oli tietysti monia asioita, mutta että SARS-1 levisi lähinnä oireisista ihmisistä ja aiheutti isompaa kuolleisuutta. Sitä oli niin kuin helpompi torjua kuin sellaista, jota ihan terveet ihmiset kadulla levittävät. Ja silloin sitä ei huomata ja silloin se pääsee leviämään. Sitten otan vielä yksi kysymys täältä. Miten saamme kurottua umpeen misinformaation aiheuttaman kuilun ihmisten ja yhteisöjen välillä? Haluuko Linda lähteä liikkeelle? Hankala kysymys, mutta miten sä arvioit tätä? Toi on kyllä, siis kun puhuttiin aikaisemmin vaan sit niinku tiedon määrästä ja miten paljon, että ehkä niinku meidän pitää vaan niinku jatkaa sitä työtä ja sitä keskustelua ja ymmärtää, että ihmiset osittain hakee sitä tietoa ja varsinkin, jos on paljon uutta. Mutta mä jotenkin näen tässä, mikä on vaikea ehkä digitaalisessa virtuaalisessa maailmassa, että on sitä keskustelua myöskin ja niin kuin vahvistusta sille, että niin kuin ymmärretään, miksi ihmiset uskoo ehkä helposti johonkin tietoon. Ja mä vain annan konkreettisen esimerkin, miten me tehdään se jossain
niin kuin Kongon viidakossa, että me istutaan alas ja keskustellaan ihmisten kanssa. Että hei, että siellä on niin kuin tosi paljon, varsinkin muun muassa Ebolaan liittyy todella paljon niin kuin myös niin kuin väärää ymmärrystä ja sun muuta, niin istuttiin alas ja keskusteltiin. Että se oli sitten se lopulta, joka niin kuin auttaa. Et ehkä tässä se on vaikeampi sit isossa, mutta mä uskon vielä siihen, että jos ihmiset kohtaa toisensa ja keskustelee, niin sillä jo päästään eteenpäin. Elina. Joo, mä olisin historian perusteella ihan samalla kannalla, että vaikka se on tosi vaikeaa ja koko ajan niin kuin ihan tämän volyymin takia vaikeampaa, niin mä olisin kanssa samaa mieltä, että kyllä vaan pitää yrittää kohdata. Että vaikka se olisi kuinka vaikeaa ja kuinka tuntuisi taistelulta tuulimyllyjä vastaan ja miten raskasta, niin edes tavallaan pienissä piireissä ensin yrittäisi keskustella ihmisten kanssa. Et siinä pitäisi jotenkin päästä käsiksi siihen, että mikä siellä on se tausta, että mistä pelosta tai tällaisesta jostain esimerkiksi henkilökohtaisen elämän vaikeista kokemuksista ne saattaa tulla, että sellainen luottamus on vähentynyt ja sitten yrittää lähteä sitä sieltä purkamaan niin, että pystyisi välttää sellaisen tavallaan ikään kuin ylhäältä selittämisen. Ja se on tosi vaikeaa, että jos tulee jotain ihan uskomatonta salaliittoteoriaa, niin se on tosi vaikeaa ihan kelle tahansa sitä kohdata, mutta uskon, että kuitenkin pitää jaksaa yrittää. Et toki sit yhteiskunnan mittakaavassa se on tosi vaikeaa, että miten tavallaan huomioida tällaiset pelot ilman, että samalla tulee antaneeksi niin sanotusti platformia, eli tällaista esiintymistilaa sitten sellaisille, jotka toimii ihan tavallaan tarkoituksellisen pahan tahtoisesti. Se on tosi vaikea kysymys, mutta uskon siihen kohtaamiseen. Rokotusmaailmastahan me tiedetään, että noin 1% väestöstä on sellaisia, että ei heihin pysty oikeastaan vaikuttamaan. Että he on siinä omassa kuplassaan ja eikä he halua edes antautua semmoiselle dialogille, jossa omat näkemykset muuttuisi. Mutta sitten on se noin 30%, vähän riippuu rokotteesta tai taudista, 30% ihmisiä, jotka miettii asioita ja ne on epäröi ja kuuntelee yhtä ja toista. Ja joita sitten voidaan kohdata dialogissa ja sitten rokotuspäätös on ehkä tämän seuraus tai ehkä ei. Mutta että pitää niin kuin erottaa nämä kaksi tuulimyllyjä vastaan ja voimakkaita salaliittoteoreetikkoja vastaan, niin ei ole hirveästi keinoa. Olli. Niin ehkä alun perin, kun internet tuli ja some, että kun kaikilla on vapaa pääsy kaikkialle, niin se lisää sitten tietoa ja ymmärrystä ja muuta, mutta tässä on tietysti vähän usko mennyt siihen tuolta, jos ajattelee, että sitä pitää kontrolloida. Nyt me nähdään naapurista, mitä tarkoittaa, kun tietoa kontrolloidaan. Ja se, että missä se, että meillä on tietysti selkeästi asioita, joista on ehkä yhteisymmärrys, joku lapsiporno tai semmoinen, mutta että sitten niin kuin missä se raja menee, että mitä voidaan ja pitää kontrolloida. Tämä on aika lyhytaikainen projekti kuitenkin ollut, tämä some ja internet verrataan nyt on tuhansia vuosia kuitenkin ollut jonkinlaisia yhteisöjä, että vaikea sanoa, mutta että ei se niin kuin valmis vielä varmaan tämä niin kuin some ja netti ole tässä. Kyllä, näihin sanoihin voi päättää tämän keskustelun. Nimittäin nyt on aika tullut päättää tämä tämänkertainen Tiedekulman keskustelutilaisuus. Hei, lämmin kiitos meidän erinomaiset asiantuntijat Linda Konate, Elina Maaniitty, Hanna Nohineki ja Olli Vapalahti. Kiitokset myös teille, hyvä yleisö täällä paikan päällä ja siellä striimin takana, kun olitte mukana matkassa. Ja Kaiken maailman terveyssarja jatkuu jo yli huomenna, eli torstaina 7. huhtikuuta, silloin kello 17.00 täällä Tiedekulmassa. Tutkijat käyvät läpi esimerkkein, miten ympäristömme ja terveytemme kytkeytyvät toisiinsa. Takuu varmasti kiinnostava iltama luvassa. Ja tämä koko ohjelma löytyy siis osoitteesta tiedekulma.fi. Nyt oikein mukavaa illan jatkoa kaikille.